Toivotetaan tervetulleeksi Venäjän tutkija professori Timo Vihavainen. Huomenta. Huomenta. Tervetuloa. Mutta ei tällä kertaa Venäjä-asiasta, vaan länsimaisen järjestelmän tuhoa ennustelevasta kirjasta. Tämä teos, uutuusteos, tämä kirjan myyntitilaisuus, mutta tämä on mielenkiintoinen sisältö. Ja te puhutte tässä monenlaisista arvojen murroksista ja mitä siitä seuraa, mutta tietysti ihan ensimmäisenä, mikä saa Venäjän tutkimukseen erikoistuneen tiedemiehen pohtimaan juuri tämän tyyppisiä maailmanlaajuisia aiheita? No se on kyllä hyvin luontevaa sikäli, että Venäjällähän näitä on pohdittu ja pohditaan jatkuvasti. Ne oli 100 vuotta sitten koko Euroopassakin hyvin suosittuja puheenaiheita. Ja Venäjällähän sitten tämä keskustelu katkesi bolševikkivallan ajaksi, eli 70 vuotta pidettiin taukoa ja palattiin taas samoihin ja samat kirjat sitten on painettu uudestaan ja keskustelu jatkuu. No näitä tuon enteitä, niin kuin sanoitte, näistä on puhuttu jo vuosisadat, mutta jos esimerkiksi viime vuosisadalla olivat maailmansodat, tällä vuosisadalla ympäristön kiihtyvä tuhoutuminen, konkreettisina kaksoistornien tuho, minkä takia me nyt juuri eläisimme jotenkin vaarallisempia aikoja kuin vaikkapa vuosisataa sitten? No onko ne vaarallisia tai ei, mutta ne on vähän oireellisia eikä ihan vähänkään, nimittäin noin vajaan puolen vuosisadan aikana on tapahtunut erittäin jyrkkiä muutoksia. Siinä on todellakin esimerkiksi uskonnon merkitys on kaikkialla lännessä romahtanut, tai nimenomaan kristinuskon merkitys, ja tietysti tämä tyhjään pyrkii täyttymään sitten kyllä muita uskontoja tulee, nimenomaan islam täällä sitten nousee aika lailla. Mitä siitä seuraa, että uskontojen merkitys täällä lännessä on romahtanut pahimmillaan? No, yleensä uskontoa on pidetty kulttuurin ytimenä, että siinä ne kiteytyy ne arvot, mihin kulttuuri pyrkii. Ja nythän siitä on tullut tämmöinen eräänlainen supermarketti, jossa tarjotaan kaikille maksimaalisesti mielihyvää. Uskontokin on olemassa vain sikäli ja arvostettua, kun se pyrkii jotakin palveluksia, pystyy ihmisille antamaan jonkunlaista palvelusta. Mutta mikä sen verran pysähdytään tähän, niin kun mietitään vuosikymmeniä taaksepäin. Eli miten oli ennen uskonnon vaikutus länsimaisessa yhteisössä, niin mikä se merkitys silloin oli? No sehän oli kaikin puolisesti se viitekehys, missä ihmiset elivät ja se myöskin sääteli valtioiden toimintaa hyvin pitkälle. Lähinnä 200 vuoden aikana sen merkitys on koko ajan rapautunut. Tämmöinen älymystö tai sanotaan yhteiskunnan huippukerros oli aika uskonnotonta jo 200 vuotta sitten, mutta se on pikkuhiljaa sitten yhteiskuntaa läpäistyä enemmän tämä prosessi ja nyt ei enää löydy niin takapajuisia aineksi ollenkaan oikeastaan, että jotka eivät voisi olla uskonnottomia ja normaalisti ovat. On tietysti uskonnollisia piirejä. No, tilalle on tullut, ensin mainitsitte tuossa kulutus, eli konsumerismi. Mitä haittaa, mitä pahaa siinä on? Luulisin, että se on hyvää, se pitää yhteiskunnan taloudellisen kasvun toiminnan pyörimässä. Joo, rappiollahan on hyvä olla, kuten tunnetaan, niin se on hirveän miellyttävä olotila. Ja tässähän on kyllä uskottu noin muutama vuotta sitten etenkin sosiologit arvelivat, että todellakin tämä on sellainen liima sitten joka pitää yhteiskunnan koossa. Se säätelee konflikteja, kaikki ihmiset saavat niin paljon etua yhteiskunnasta molemmin puolesti, että kaikenlaisten ideologioiden uskontojen merkitys muuttuu marginaaliseksi. Että tämä on tämmöinen yhtiö, jossa kaikki nauttivat tästä yhteistä hyvinvoinnin kasvusta. Ja siinä oli kyllä aika paljon sarkasmia tuossa lauseessa. No en mä tiedä, kyllähän ne kaikki nauttivatkin, mutta mitä se merkitsee sitten tämän länsimaisen kulttuurin kannalta? Mitä se merkitsee teidän mielestänne? No se ajautuu pikkuhiljaa yhä vähän merkityksettömämmäksi ja viimein sitten marginaaliseksi ja häviää jossakin vaiheessa todennäköisesti. No sitten tämä toinen äärimmäisen mielenkiintoinen tarkastelun kohde on islam. Timo Vihavainen, se keskeinen teema on islam tässä kirjassa yksi niistä. Miten merkittävä tekijä länsimaiselle kulttuurille on islam? No se nousee tässä aika paljon esille kieltämättä ja se nyt on ainakin sikäli merkittävä, että se on hyvin tämmöinen hätkähdyttävä esimerkki siitä, että miten aika pienet yhä niin koko ajan tietysti erittäin nopeasti kasvavat ryhmät pakottavat valtavirran omaan muottiinsa.
Eli siinä heillä on tavallaan henkinen yliote aika monessa suhteessa ja ottaa huomioon tämän demografisen kehityksen, niin se on nähtävissä, että länsimaat ovat hyvin pitkälle islamilaisten arvojen mukaisia, niin joutuvat niihin sopeutumaan. Miten islamilla pelotellaan, mutta onko se tarpeetonta? Katsotaanko meillä liian yksisilmäisesti, liian mustavalkoisesti? Pitäisikö siitä lähteä aktiivisesti hakemaan jotain semmoista, mikä rikastuttaa kulttuuria? No sitähän on kyllä haettu jatkuvasti ja varmasti semmoisia aineksia on, enkä väitä, että se joka suhteessa paha on ja että esimerkiksi ihmisten sekoittuminen olisi se paha sinänsä. Luultavasti se on ihan hyvä, mutta miten käy länsimaiselle kulttuurille on taas toinen juttu, koska islam on hyvin usein ollut hyvin aggressiivista, se ei integroidu edes. Ja otetaan esimerkkejä Ranskasta, Hollannista, otetaan vaikka Ruotsista. En tietysti mene vannomaan, että tämä ilmiö ikuisesti jatkuu ja että se kaikkialla toteutuu, mutta olisi kyllä aika yllättävää, ellei meillä tapahtuisi ihan sama, jos tietty määrä tätä elementtiä sitten meille tulee. Eli samaa mitä? Islamia. Eli meillähän aikoinaan, kun ajettiin kovasti sosialismia Suomeen, niin monet sanoivat, että katsokaa, miten se muualla toimii. Meille sanottiin, ne jotka olivat tämän kannalla, että kyllä meillä kaikki tapahtuu toisin, mutta jos joku näin olettaa, niin kyllähän ne pitäisi erittäin hyvin perustella. Ollaanko me islamilaisuuteen sitten rähmällään nyt länsimaissa ja Suomessa, jos aiemmin se oltiin Neuvostoliiton rähmällä? No sanoisinpa, että tämä on tämän länsimaisen kulttuurin sisäänrakennettu ominaisuus. Se kunnioittaa tällaista ideologiaa, joka on varma itsestään, koska se itse ei ole varma itsestään. Ja vaikka lähtökohta nykyisin on, että kaikki ovat tasa-arvoisia, niin kyllä ne, jotka ovat määrätietoisia ja asiasta varmoja, ovat käytännössä tasa-arvoisempia kuin toiset. Ja vielä tähän loppuun Kiina. Se on kiinnostava. Nykyisin tietysti kaikki kauppamiehet katsovat sinne, siellä on suuret markkinat, mutta onko sivilisaation kannalta Kiinalla meille paljon ehkä enemmänkin annettavaa kuin mitä nyt ymmärrämme tällä hetkellä länsimaissa? No, olen siitä nyt aika varma, tai ainakin siitä, että Kiinalla on itselleen annettava, eikä se tarvitse meiltä oikeastaan mitään. No, tarvitsee yhteistyötä, mutta johtaako tämä yhteistyö siihen, että kaikki osapuolet omaksuvat tämän pluralismin ja tulevat enemmän tai vähempi länsimaiseksi yhteiskunnaksi? Sitä minä kyllä oikein uskon. Länsimaiden tuho, Timo Vihavainen. Paljastetaanko, mikä on lopputulema teidän kirjassanne ihan lyhyesti tähän? No, se on tietysti se, että länsimaat marginalisoituvat ja nämä itäiset suuret kulttuurit, ne pysyvät semmoisena tai kehittyvät toisella tavalla. Eivät ne muutu meidän kaltaisiksimme. Ei heillä ole tarvetta siihen. Kiitoksia. Kiitos.